Hiljasta on täytyy sanoa. No ja? Yhtä hiljasta on täytyy sanoa. Missä? Ai täällä. Joo. Missä? Mä olisin, että sulla pelissä, kun tuolla ei kadulla zombeja, mutta... Missä? Niin. Mä tuolla... Aasiassa on hiljasta. Niin, mä päästään GTA San Andreas, että zombi surry oli ne. Joo. Jos saatte mitään selvää, mä syön sipsiä. Hei, mäkin on täällä. No, Mikkokin on täällä, muistakaa se. Videon nimi on Mikko ja Miikka pelaa, mutta Mikko ei oo siellä sillä. Kyllä. Sarjan nimi on. Mitä? Tässä sarjan nimi on. Niin, mutta sen videonkin nimi on siihen meni. Niin. Sen pitää... Joo. Eli lähdetäänkö taas ottaa ne luotileivit heti? Joo. Joo. Eikä siis tarkoitus on selvitä paljon pitkään ja... Jos elämät on lopussa, niin meillä on sellainen missio, että me haetaan niitä eri kylistä ja kaupungeista ja etsitään aseita. Mm-hmm. Ja autetaan toista ja... Niin, että pitää jumpia. Joo. En tee nyt. Auto. Mäkin voisin vähän pyyhkiä tässä itten. Kato. Ei kato, tai mummo tulee hakkaa sua. Pysy siinä. Olis vaan antanut hakka tässä. Ei. Miks? No miksköhän, hei. No, jokaisen kohdalla tuolla asfaltin alla jotain. Tuolle. Ui. Missä sä oot aseen? Meillä on alussa enää aseet. Mitä? Meillä on alussa enää aseet, eiks muista? Ei. Onks meidän pakko ottaa sheriffiä autaan nyt heti? Tuolla, kato. Tuolta taas toi poliisi ja ampuu noita. Mulla ei ihan oli kanta. Niin on. Katsotko mullakin on? Ei kai. Ei, minkä sitten esittelen? Se on MP-fiton. Ai jaa, täältä kun kylästä muuten löytyy MP-fiton. Hän sai sitten sen jälkeen ne pelastettiin. Joo. Navigaattori käyttöön. No, menipä sua. Aja päältä! Laita sitten. Eteen oikealle. Vasemmalle. Siinä oli sulla passi. Ja vasemmalle. Ja stop. Ei kun ei tuota pääkiin. Hei kato, toikin tulee hakkaa sua. Pysy siinä. Pysy nyt siinä. Miks? Sä haluisit nähdä, että ne hakkaa sua. No kyllä mä näen, että ne hakkaa mua. No ethän näe. Kato. Seuraa sua. Seuraa sua ikuisuuksiin. No nyt sen lopetit, kun sä ammuit. No. En kai. Eikö sulla on ase, se olisi tullut hakkaa sua kanssa toi tyyppi? No, sitäkö sä haluaisit ne hakkaa mua? Niin. Niin. Sitten... Kuka mut... Luotiliivit. Joo, mistä? Vasemmalle, eikö oikealle? Meni just, missä mä tiesin. Joo. Juuri minä sen sanoin, että mä tiesin, että vasemmalle suoraan. Joo. Ja tiesin, että mä tein sen kiinni. Niin, mistä kai tässä silloin voi mennä enää? Paremmalle! Jarru, oikealla. Mä tiesin, että... Mä en tiedä lähde puhuttua, että no joo, hei. No hei. Tuolla on haulikko. Nyt sullakin on sama ongelma. Itse. Hei! Yritin ympätä tonne ylös. Tänne!
Minne? Minne? Minne on ne suojaliivit? Ai. Sä pääsit sinne. Viime kerralla mä pääsin, nyt mä en pääse tossa. Sinne mä tänne. Otaks mä se auto? No ei, kuule. Totta kai me otetaan. No nyt se pääsit ihan maista. Nyt jäät pääsin kyyti. Mä ruutin tänne. Mä en lähde. No kun sä menet, ota sinne konttiin. Mitäs se meni sulla auton läpi? Mä sinne konttiin, kato. Mä konttiin ampun. Mä niin tuossa meidän parkkipaikka rajoituksia. Mua ei näyttää kyydissä. Ei se on niin. Se on niin näkymä. Tumma. Tumma. Otetaanko toi? Vaikka. En mä sun mennä sun kyytiin muuten. Niin, koska kato, mä olin tuolla kyydissä. Ei kun väärä. Joo, mä asun siihen. Eiku. En asun. Eiku. Mä käsin. Joo, tuo hieman vasten. Mä oon sekin hieman, mä näin sen jo. No on, sekin on vielä hieno. Nyrkis. Ei mä tota autoa halunnut vaan tänne. Joo, mennäänkö nyt? Sitä muuten ne. Niin. Mä MP on siitä huono, että noin nyt nuu hakkaa sua, kun sun on tää toi sun MP kädet. Mä vien siitä, että mä hakkaamaan mua. No joo. Mä en sitten saa mitään zombia. Joo. Aika hyvin pitää tuo rengas hiekalla. Tää on crossipyörä. Niin jos asfaltirenkaat. Mitä? Niin jos asfaltirenkaat. Oi! Mitä? No, mä teen tolle hienosti endonin tolle. Niin jotta se miten tehdä stuttaa oikeesti. Joo. Ja pyöräkoulussa pitää tehdä semmonen. Mä en oo ikinä vetänyt sitä. Mitä ihan aika pitkälle tehdä. Nyt on jo, nyt vähän luistittu. Ehkä meillä sampeaa nyt, Mikko. Joo. Tulee aika hieno, siihen pesit pois. Mikko hattuis mä. Ai, sampeaa. Oho. Missä ollaan nyt menossa? En mä tiedä. Mennään vaikka Sanufiaan. Okei. Okay. Se on toi kaumut, joka näkyy tää kaukana. Mikko juonistui mukana. Tää ei kyllä mikään juoni, mutta... juoni. Tuo sinne käyn oikealle. Täällä on vähän zombeja. Mene sinne alas sinne.
mikä vaan noista. Sia Ventroi. Mä sanoin ihan mun päät, mä olisin ihan vierestä. Pysähdy. Mä en kysy sulle, että pysähdyt sä vaan. Kesken, et sä pysähdy. Mitä? Mitä mä kivin pitäisin? Mä mihin me voitin mennä? Mä sanon fiakaan. No missä se on? Mä näytin jostain. Tänne eikö niin? Niin. Vähän oikealle mä olis. No tosi. No Teemu, miks sä aina lähdet pyydissä? Miks mäkin lähden? Mä nostaisin. Noin. Näyttää siihen. Mähän mä en suunta, mutta kuitenkin. Ja vasemmalle. Se oli uukään. Oikealle. Tuohon toi hiekkatie. Tät matkan varrella täytyy myös toinen crossi tehdä. On ihan puskassa piilossa. Lähti sinne sitä puskaa. No nyt siinä on se puska. Joskus sinne puskaa, joskus siinä puskaa. Joskus sinne crossipyörä, joskus siinä taas on se. Sen voi sanoa, että hei, nyt tuolta toi silta, mene sinne. Ei kun, joo. No voiko siihenkin siltä toimia? No mihin sitten? Mä oon saanut toinenkin siltä. Ei! No, tää, sä olet just sinne sillalla. No mene uudestaan sitten sinne sillalla. Miksi mä olin jo lähden puolustusta? Mä en aina tiedä. Mitä aina menet nyt? No ei hei! Ui. Ei! Ei niin! Mikeri! Mitä niin? No tuo räjäys. Mitä vittu? Kuka on neekri? No tuo räjäys oli neekri. Hei, en mä... No hei, no, miksi tolleen teet? No, rasisti. Mä en kuskaan sua enää mihinkään. Mitä? Mä en kuskaan sua enää mihinkään. Mistä mä en hoppaan? Kävelen tuonne. No meidän zombisurua kävellään sillalla. Niin, mikäs niitä zombia sitten on? Tuolla on ainakin kaksi. No meidän päätä vaataan nyt mennä hankkimaan niitä aseita ja sitten niin sen mukaan meillä on... Tulee niitä esteitä. Mulla ei ole kyllä esteet, pääsen tästä myös. Ai vittu. Miten sinä? Mä ammuin sitä. Mä asuin bensakanisteriin. Mä luulin, että se ei räjähdä siitä. No ei. Eiku mä luulin, että se ei räjähdä, koska mä en nähnyt, että se osui bensakanisteriin. No, kauas mietit siellä mitään. Kyllä mä selvitän vielä. Kyllä, niin ainakin 10 sekuntia. Hei, ei ne saa mitään. Mitä? Toinen oli sun. Hei! Ei nyt ota aina autoja. No ei, kun kävelee täällä ympäri Eurooppaa. Joku siis miten Aasia. Miten? Todella joudun ampumaan. No niin, se oli tulossa hakkaamaan mua. No niin, mä ammuin sen. Mä oon edes mä ammuin sen. Mä en sitä sanoa, mä ammuin sut. En mä pääse tänne. En mä osaa mennä tuota. No hyppää sitten alas. Miks mä sinne hyppään tänne? Mä olen sinne mua. Voi vaan uida sinne. Et sä pääs sinne sen tiellä, se ratblokki. Mullakin tuli tuo sama juttu. Hyppä nyt sinne alas. Mitä? No tämä just yritin. Että sä tulit sitten vierelle. Missä mä oon? Ai mä oon tuo. Missä mä oon? Tuu tänne.
Missä mä otan pannassa? Itse on kännissä kun seinäsilkka. Tää on mukaan seinäsilkka. Yksi huono asia. Me kuollaan saan vierossa. Ja? Me kuollaan saan vierossa, tai itse asiassa mitä? Joku hetkinen, mä katon vähän. No mä mennään tänne. Tuolla näkyy toi juttu, tuolla laituri. Jee, yeah. eteen. Sillä on vene. Hyi. Mä olet väärään suuntaan. Sulta loppuu happi. Sulta näkyy loppuu happi. Eikö sulta loppuu happi? Missä mä oon? Missä mä oon? Aivan taas. Säkin meni siihen. No en kai. No et. Mikko on juonut ees. Minä ei kuulu. Anta tyki eteen tulee. Nimi on. Mä hiuaksen siinä eteen. Pyörä! Mitä ihmettä? Se on mun. Mihin on saatana? Kato mä ammun sen. Mikä ammu? Kato miten täällä pysyy palata kumia. Kato kun mä oon harjoitellu kun koneella miten täällä keulitaan. Pois se kyydistä. No ei näitä ammu mua kun mä keulin tälle. Juoksu mun perässä. Juoksu mun perässä. Ja kato kun mä keulin tälle. Miten teet oikein? Sä ajat mun päältä. No enkä ajat. Ajat mä. Ei enää ajat. Miks mun sitten loppu elämä ja sä ajat mun päältä? Lopuiks. Enhän tappanu. Enkä tappanu. Kyllä en tappanu. Enkä tappanu. Ahaha. Ahaha.